Enpäs kerro kaikkea. Niin, Enpäs kerro kaikkea. Katoppa tää jakso. Moikka! Me ollaan Johanna ja Henry. Tervetuloa Aamuvisioita podcastin pariin. Me keskusteltiin aamurutiineista, mitä ollaan itse löydetty tämän elämäntavan muutoksen myötä, uudenlaisia rutiineita ja millaiseksi se aamu, päivän aloitus on tässä muotoutumassa. Ja sitten oli yksittäisiä nostoja siitä, että mitenkä on muotoutunut jotain erityisen hyviä uusia juttuja. Sä puhuit esimerkiksi siitä, että sä teit pienen muutoksen tai lisään sun joogarutiiniin, joka paranti sitten huomattavasti sun kokemusta siitä treenistä. Ja mulla oli sit muistiinpanoihin liittyen uusi oivallus, mikä näyttää tosi lupaavalta. Pikku tommoset cliffhangerit sinne, että Enpäs kerro kaikkea. Niin, Enpäs kerro kaikkea. Katoppa tää jakso. Just näin. Toi pitää laittaa siellä. Enpäs kerro kaikkea. Katoppas tää jakso. Kun ihan markkinointilierma. Ihan myyntiretku. Ihan Myyjäretku. Myyjäretku. Markkinointilierma. No mitäs mielessä liikkeessä? Mitä on tässä hetkessä kokemuksessa läsnä? Jos nojataan siihen, mitä on läsnä nyt, niin mitä haluaisi tulla sanotetuksi? Kiitos kun teit meille matsalatet. On hyvät taas. Vielä kun laittaisi kanelia sinne. Mä löysin eilen ton kaneliin mun matchalatteen, niin nyt toi on ihan taivaallista. Eikö se oo? Hyvä se on. Hyvä on tämäkin. No hyvä on sekin. Mä kyllä fiilistelen tätä, kun alkaa pikkuhiljaa rakentua tai muodostua näitä rutiineita, että se arki tässä uudessa elämäntavassa pikkuhiljaa rakentuu, niin se on kyllä ihanaa, että just vaikka nyt löytänyt on vähän noita liikuntarutiineita takas, tai silleen, no joo, liikuntarutiineita, ei välttämättä urheilurutiineita, mutta liikuntarutiineita. Mä oon nyt tehnyt parina aamuna semmosen 10 minuutin pilateksen ja se on ollut ihan tosi hyvä, että just semmonen sopiva kehon herättely ja kuormitus aamuun, mutta sitten kuitenkin, että ei tule mitään sivuoireita, että menisikin se energia, että olisi liian rankka aamureeni ollut, niin että päinvastoin, että se on just sitä energiaa antava, niistä tietää, että on ollut sopiva intensiteetti, niin se on kyllä jees. Ja sitten mä mietin sitä, että mä en tiedä miksi ei ole aikaisemmin edes tajunnut, että tekisi vaan tolleen joka päivä vähän lyhyemmän setin, vaan on ollut aina jotenkin fiksoitunut siihen, että pitää olla se joku puolen tunnin tai tunnin reeni niin kuin muutamia kertoja viikossa. Ja pitkään mennyt vaan sillä samalla kaavalla, vaikka kyllähän tosta niinku ihan jo ajallisestikin tulee, niin kuin jos mä teen 6-7 kertaa viikossa 10 minuuttia, siitähän tulee se 60-70 minuuttia, joka vastaa sitä vaikka 2,5 tunnin pilatesta, minkä mä ehkä muuten tekisin. Mutta tää on paljon parempi, koska joka aamu se on osa rutiinia, se tulee todennäköisemmin tehtyä ja sit siihen ei ole edes niinku mitään kynnystä lähteä tekemään sitä, kun se on niin lyhyt. Ja se on niin nopeasti ohi ja siitä tulee niin hyvä olo ja saa tehdä sen täällä ulkona hienoissa maisemissa ja sit ihana sen jälkeen vaan niinku fiilistellä sitä olotilaa. Tän täytyy laittaa B-rolli siitä, kun sä joogailet jossain. Niin täytyy. Tähän vaiheeseen. Hyvin kuvailit sitä, että inspiroivalta kuulostaa. Ja alleviivaan just ton, että miten tehdä niistä hyvien asioiden toteuttamista itselleen mahdollisimman helppoa ja kitkatonta. Et jos se on tollanen lyhkäinen joka päivä, niin ei ole sitä kynnystä aloittaa ja silloin todennäköisesti tulee tehtyä. Ja se on itse asiassa samanlainen tapa, miten mä reenaan punttitreeniä tällä hetkellä, niin mähän teen pitkin työpäivää toimistolla tietyt liikkeet läpi. Eikä mulla ole mitään monen tunnin tai tunninkaan kestävää tai 45 minuutin kestävää kuntosalitreeniä, miten se normaalisti tehdään, vaan mä
teen sen pitkin sitä päivää. Mun palautuminen on joka sarjaan, joka toistoon kun mä aloitan, niin periaatteessa tosi hyvä. Koska mun tauko edellisestä liikkeestä saattoi olla tunti. Ja sit kun mä tuun tekemään niin mun hermosto on hyvin freshi. Ja tulee tekemään ne toistot. Ja sit se kuorma millä mä teen niin on kans sellainen aika raskas. Tai itse nyt mä oon ottanut vähän silleen, että teen pidempiä toistoja ja vähemmällä painolla, mutta aikaisemmin se oli, että mä tein semmoista 4-5 tai 3-5 toistoja raskailla painoilla. Että mä saisin sen hermostollisen voimavasteen sieltä lähtökohtaisesti. Että mä pyrin löytämään tuolla harjoittelutavalla niin kuin minimaalisen mahdollisen ärsykkeen, joka luo sen kasvun. Sitä tuossa pyrin hakemaan. Ja silti ihan järjetön haukkari muotoutunut tässä kevään ja kesän mittaan. En mä hauiksista tiedä, mutta olkapäät on ainakin kasvanut. No olkapäät, no on se hauis siinä ohessa. Mutta hyvin niin kuin näkee, että ei sen tarvii olla se tunnin kuntosalitreeni, että tulee tulosta. Jep. Niin sama homma tuohon pilatekseen, että ihan yhtä lailla kohdistaa sen sitten vaikka sen tiettyyn lihasryhmään. Ja näin. Jep. Joo, ja se ihan niin kuin kehonpainolla tekeminen tuntuu myös tosi hyvältä tässä vaiheessa, että se toinen semmoinen fiksouma, mistä vähän päässyt, että pitäisi olla aina niin kuin niitä painoja, niin ei tosiaankaan tarvii. Toki välillä saattaa olla jotain, mitä näitä nyt pilateksessa on palloa ja niitä vastuskuminauhoja saattaa joskus käyttää, mutta tosi paljon vaan sen oman kehon painolla, niin saa ihan kyllä hyviä reenejä. Ja tää alkaa muotoutua nyt osaksi meidän aamurakennetta, tää jooga, pilates, matsalatet, päivän suunnittelu lyhyesti samalla kun sä teet matsalatteen. Niin mä kirjoittelen vihkoon, että miltä päivä voisi näyttää, se mitä siitä nyt nähdäänkään. Mitä haluaisi tulla sanotetuksi, jos puhutaan tästä arjen rakenteesta, päivärakenteista? Mulla on vähän niin kuin mielessä koko ajan sellainen, että miltä se unelmapäivä näyttää, miltä se unelmien päivä näyttää, kun sen on todeksi elänyt. Toki sit voidaan miettiä, miltä unelmien viikko näyttää, mutta mun mielestä on niin kuin esimerkiksi tämä meidän aamurakenne, mitä tänään esimerkiksi tapahtui, niin on hyvin lähellä sitä unelmapäivää, että miten tämä tulee muotoutua. Ja edelleen mun mielestä meillä on tämä aamurutiini käynnissä. Nyt me otettiin siihen lisäksi vaan se, että meillä tulee se editointivaihe sitten. Katsotaan, mutta mitä ajatuksia sulla unelmapäivään? Joo, kyllä tää aamu itselläkin oli ainakin hyvin vahvasti sillä suunnalla. Et ehkä toki just vähän aikaisemmin niin heräis. Meillä on ollut tää nyt niin... Ja me herättiin tänään monelta? 8. Kasilta. Et niin 7 heräis. Miten meillä oli pitkän aikaa herättiin 7, mutta nyt kun tuli tää siirtymävaihe, niin sitten meni vähän rytmit uusiksi. Tullut myöhemmin mentyä nukkuu. Niin, että vähän aikaisemmin heräis, mutta sitten muuten tää samanlainen flow, mikä lähti tosta, että tekee nopeat aamutoimet, hampaanpesut sun muuta ja sitten menee siihen ulos ja aamujoogat, pilateksit, meditaatiot, mitä ikinä ne on. Ja siinä menee semmoinen ehkä puoli tuntia. Sitten sen jälkeen just toi mitä sanoit, että sitä päivän suunnittelua ja matsalaten keittelyä ja sitten tää aamuvisiointi. Aamuvisiointi tän kupposen ääressä. Ja sitten pyritään siihen, että päästään heti editoimaan ja lataan tää video, jos tulee jotain muita sun liikevinkkivideoita tai muita kuvattua tässä aamusella, niin sitten kans niitä heti vaan niinku tavallaan se koko prosessi läpi, ettei tarvitse palata
enää siihen ja sitten siitä miten se päivä jatkuukaan. Onko se normityöpäivä toimistolle tai minä jonnekin muualle, jos en ole toimistolla. Riippuen tosiaan päivästä ja niin, vapaapäivänä, viikonloppuna vähän vapaampaa. Jep. Et toki toi nyt oli vasta se päivän niin kuin aloitus. Mutta ehkä se on ihan hyväkin rajata jotenkin, että tää ei lähde rönsyilemään tää yksi jakso, että me pystyttäisiin pitämään siinä maksivartissa. Joo. Ja ylipäätään kirkastaa, että mikä se aamurakenne on ja sitten vahvistaa sitä ja toistaa sitä, ettei koita myöskään kerralla liian isoa päiväkokonaisuutta rakentaa. Niin, ja kun se aamu on kuitenkin se tärkein. Että tehdään hyviä toistoja tähän, integroidaan tätä, vahvistetaan tätä ja sitten pikkuhiljaa niitä muita palikoita. Toki meillä on päivässä muitakin palikoita, mutta erityisesti me ollaan keskitytty nyt tähän aamuun. Mä voisin sellaista vielä alleviivata tuosta aamusta, mitä sä sanoitkin, mutta lyhyesti, että oli kiva kun aamulla herättiin, niin oli aikaa olla sängyssä hetken aikaa, ettei tarvinnut hypätä heti ylös ja lähteä tekemään jotain. Sitten siinä pakattiin tavaroita ja lähdettiin tekemään aamujoogat. Päästiin rantamaisemiin hiekkarannalle. Se oli kyllä upeata aurinkopaisto. Ja sen joogan aikana mulla niin tuli yksi hyvä lisää. Kun mä oon nyt asentanut puhelimeen sen Whisper Flow AI:n, eli käytännössä puheen tunnistin silleen, että sen puheen tunnistaa ja kirjoittaa tekstiksi, se toimii poikkeuksellisen hyvin verrattuna siihen, mitä mä oon aikaisemmin kokeillut. Et yleensä näissä puheen tunnistimissa, joka menee tekstiksi, niin joko ne keskeyttää ikävästi, tai sitten ne ei tunnista sanoja ja ne kirjoittaa tosi paljon sian saksaa. Niin tää Whisper Flow oli sellainen, mikä nyt mä joogan aikana mulle tuli semmonen idea siinä liittyen liikevinkkivideoihin ja siihen, että kelle ja miten mä viestin, että mikä se on se intentio, että miten mä palautan semmoisen auttamisen intention niiden videoiden tekemiseen. Enkä mietin niin analyyttisesti sitä videon rakennetta, vaan keskittyisin siihen auttamiseen. Ja sit mä kävin läpi tämmöisen liikkeen ohjaamisen visualisoinnin kautta, että vati päähän, vati pois. Sanko päähän, sanko pois. Et mä lähdin tällaisia miettimään, että miten me toimis keinona auttaa ihmisiä hahmottamaan niitä liikkeet paremmin. Niin mä otin, tää idea kun tuli siinä, niin mä nauhoitin sen talteen ja pistin sen puhelimen sit sivuun ja jatkoin sitä mun joogaa ja meditaatio, koska mulle monesti tulee tossa joogassa, meditaatiossa sellaisia tutkiskelumatkoja, mitkä siinä hetkessä on tosi merkittäviä ja semmoiset, että tämä pitäisi niinku ottaa messiin tästä. Mutta jos mä en millään tavalla ota sitä messiin, niin se ei välttämättä sitten, se unohtuu. Niin on hyvä, kun on pienellä kynnyksellä pystyy sanelemaan sen ajatuksensa, että kirjoittaminen on tosi työlästä ja aikaa vievää. Et nyt mä pystyin pitkän muistiinpanon tekemään hyvin nopeasti ja sitten tekoäly pystyy sitä tekstiä suoraan käyttämään. Joo. Tuo on tosi hyvä. Kun ethän sä voikaan siihen samaan suoraan kokemukseen enää palata. Et sittenhän se on kuitenkin jollain lailla niinku eri. Vaikka siinä se sama ajatus ja sä lähtisit jatkaa siitä, niin sit sä voit päätyä ehkä vielä parempaan paikkaan, mutta se ei ole kuitenkaan se sama, mikä se alkuperäinen, niin pitää kyllä kans itsellä ottaa käyttöön toi, että sais siinä hetkessä niin kuin heti ja nimenomaan saneltua, et ei tarvi alkaa näpyttään. Sitten se on enemmän vaan suoraa sitä, mitä sieltä nousee, ilman että tarvii miettiä, että miten mä kirjoitan tän. Tai ylipäätään keskittyä siihen näpyttämiseen. Että toi sanelu on kyllä, Jep. kyllä best. Joo. Se oli. Ainakin tähän mennessä tuntuu hyvältä. Katsotaan miten asiat edistyy, että onko hyötykäytössä. Mutta tuossa sanelussa hyvänä puolella, kun sä sanoitkin, että kun se kokemus on siinä silloin, kun sitä kokemusta käsin puhuu, niin kun siihen palaa sit myöhemmin, se on kuitenkin täysin eri. Ja jos sä pystyt nappaamaan sitä kokemusta kiinni ja sanottamaan sen siinä hetkessä mahdollisimman tarkasti, että se on sit myös helppo ymmärtää myöhemmin. Et jos se on vain lyhyt muistiinpano, niin se ei välttämättä pidä sisällään sitä kaikkea merkityssisältöä, mikä teki siitä siinä hetkessä huomattavasti
tärkeimmän tuntuisen. Ja sen takia tarinankerronta on yksi niin kuin tärkeä. Ja tarinankerronta siitä suorasta kokemuksesta, että mitä on läsnä tässä nyt. Että ei vitsi, mä olin fiiliksissä siitä, kun mä tein näin ja näin ja näin. Että kuvailisi myös sitä omaa tunnetilaansa siinä. Mä en ole itsekään tätä siis vielä tehnyt, mutta tälleen nyt kun mietin, niin se voisi olla ihan hyvä. Toki sitten itse sitä myöhemmin tai antaako se sitten tekoälylle, mutta se lisäisi siihen sitä informaatiota ja viestintätaajuuksia. Semmoisia ajatuksia. Pyritään taltioimaan tärkeitä hetkiä, oivalluksia mahdollisimman reaaliaikaisesti ja semmosina kun ne ilmenee. Jep. Ja tää on hyvä esimerkki tästä, mitä nyt tehdään. Luodaan tilanteita, missä ollaan omana itsenämme ja katsotaan mitä siinä sitten syntyy. Ja luotiin tilanne myös niin, että se taltioituu ja sitä voi hyötykäyttää ja jakaa sitten, jos ei tässä mitään järkevää tule sanottua, mutta Joo, ei enää mitään käsikirjoitettuja ole kyllä. ei. Se on just se idea, että Jep. tulee mitä tulee. Just näin. Saa aina itsekin yllättyä. Jep. Halutaanko me, ettei veny määränsä pidemmäksi, niin nyt laittaa poikki ja kysyä kysymys loppuun, että miten voitaisiin osallistaa katsojia tähän mukaan jonkun kysymyksen kautta. Pitäisikö meidän kysyä näistä rutiineista jotenkin? Että minkälaisia aamurutiineja ihmisillä on tai mitkä? Joo, kiinnostaisi kyllä kuulla. Kirjoita siis kommentteihin, että minkälaisia aamurutiineita sulla on ja mitkä on sen aamurutiinin tärkeimmät asiat sun mielestä. Olisi mielenkiintoista kuulla.